Joo. Ja nyt tässä jakso kakkossa se kalajutus niin keskityttää tähän viehepuolelle, millä minä nyt eniten kalastan. Kalastan, kun sitä aina kysellään, että tien viehestä esittely, niin minun viehestähän perustuu, mitä mulla on sitten avovesikaavella, niin siiman päässä, niin ne on joko jikejä tai sitten spintupaja. Että näillä tämmöisillä karva vappuhuiskilla minä menen, että sanoo, että kaapan hyllyllähän se näyttää äkkiseltä vappuhuiskalta ja se ottaa vähän epäilyksiä heräätte, mutta tämäkin mikä on minun käessä, niin tällä saan tuosta joista sen vielä seiskan haaven ja taseolta saa 7 kiloa 100 senttiä, kun siitä se haaviosa vähennettiin silloin, niin mutta se on metrihaki se ja sitten tämmöisellä musta hoppelahan sitten se tuli sitten merikarvieltä se 113 senttinen haaki. Elikkä minä olen niinku nyt viime kaavella niin avovesikaavella, että minähän rupesin spintupeilla vasta kalastamassa puolessa kaavessa, niin minä asun kuitenkin sain siinä sitten elämäni kaksi suurinta haakkeen, niin en minä muuta tänne pakki, omaan pakkiin tarvikku spintupeilla. Ja nykyvästä itse rakentelen. Tässä on näitä mullani spintupe-diskoja. Nämä on nyt ostettu ja sitten osa on rakentanut. Täällä on sitten itse rakentamia ja tieltä löytyy sitten näitä, missä on sitten karvasta ja siinä on sitten pyrstöhoppeja, mustahoppeita ja tässä on kanssa vähän tämmöisiä omia malleja, mitä on rakennellut ja näitä pystyy ihan mielikuvitusta käyttämään ja väriä yhdistelemään ja tämmöisillä männä. Siinäkin on vähän semmoista omua teosta. Ja ihan kaikille löytyy sitten. Siinä on spintupeen flässiä. Tämä löytyy melkein kaikille kaloille, ahvenelle, kuhalle, kirjolohelle. Siinä on kirjolohe. Mä taas olla spintupe artikin. Tällä minä saan merikarvielta se kirjolohen sille. Ja tosiaan kaikki nämä minun pakit, niin tieltä ei löydy mitään muuta kuin joka pakki on täynnä spintupe. Ja tässä ei ole edes kaikki minun pakit, että millään muulla minä en kalasta, ja kun ei ole tarvis, niin aina kysellä, että miksi et kalasta sillä ja tällä, niin se on vähän semmonen homma, että toiset kalastaa, jokaisella on ne omat, niin kuin aina on sanonut, niin mielestä toiset on niitä kumimiehiä ja tässä on liitsejä kanssa itse tehty ja affenelle ja näin. Että toiset on niitä kalastaa kumeilla ja toiset kalastaa lusikolla ja näin poispäin, että minä olen täysin spintupeemies ja näin nikkästi ja niillä aion jatkossakin kalastua ja tehdä niitä itse ja näin poispäin. Ja tässä näkyy sitten spintupee V-alla. V-alla miten se uiskentelee ja sitähän moni ei varmaan kun mennä itsellä on sama homma kuin ensimmäistä kertaa tullut spintupee kässi, niin en osannut niinku sitä mielessä ajatella mitenkään, että miten se niinku sille V-alla mennä, että kun se on semmonen diskomallikki on semmoinen vappuhuiskan näköinen, niin sitä on vähän vaikea kuvitella sitten sinne P-alle, mutta siellä se on sitten elävä. Se häntä on elävä ja se koko kapistus on niin elävä, että siihen ei voi olla kalaa iskemättä. Että ja varsin niin sitten hittaasti uiva syksyllä slow sink-malli, niin se on todella hias se uinti, että perhossa se tehokkuus perustuu nimenomaan siihen elävöön, että se on niin elävä se viehe, että se ei kala ei voi sitä vastustaa.
Ja tässä katsotaan nyt, kun meillä on viehe, tämä spintupeni, niin tässähän menee tämä perukevaijeri tämän rungon läpi. Ja täällä peräosassa on sitten tämä koukku. Ja nyt kun se kala tulloo, hauki se ottaa kiinni siitä, lyöpi siihen, ja siinä tapahtuu näin silloin. Se kala jääpi tänne, haaki jääpi tänne kiinni ja tämä runko-osa lähtee sitä peruketta tai siimoa pitkin. Yleensä näissä haakivieheissä on peruke ja se lähtee sitä vajeria pitkin karkkoon. Se ei pääse se haaki tähän runko-ossa, se ei pääse hajottamaan sitä eikä se ei pääse itsensä kampeamaan tätä vasten. Ja siinä on yksi haarakoukku. Ja siinä on kalat pysynyt kyllä kiinni, että eivät ole karannut. Joo, siinä on vähän esittelyä näistä minun vieheistä, missä minä, millä minä nyt pääasiassa kalasta sitten avovesikaavella. Ja ei kun kevättä odotellessa ja keväällä päästään sitten heti kun jäät lähtö, niin sitten sitä aloitellaan näillä tuossa, niin hauen metsästys. Ei muuta kuin näihin kuvia tunnelmaa.